Moi, täällä Jenna Sorajärvi. Mä oon tehnyt Albert Veikkulille fanipostiin. Niin. Hyvää joulua kaikille. Tänään on 10. päivä joulukuuta, keskiviikko. Elikkä tollanen Albert Veikkuli. Ja on Petsi Extra faniposti. Tee video. Siis mä oon kirjoittanut tee video. Lähetä tubeen. Joo, ja hyvää joulua muuten. Muuten älkää haukkua mun videoita huonoiksi. Ja toivottavasti tykkäätte mun videoista. Sillä mä tykkään, jos te lähetätte mulle sellaisia viestejä tuohon alas. Et sä oot vähän huono videoja, mutta musta ihan ok mäkin on, mutta hyvää joulua silti, moikka!